Tomppa haluaa perunaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vähän rauhallisemmin! Perunaa! Ota peruna! Mä olin ihana ihminen, tiedätkö vittu. Oikein oikeesti meille hauskaa. Kaikki. Kaikkia jumalauta. Ei, niin ihana ihminen mun mielestä kun viittii meitä hauskaa. Hei, sun video ei vielä loppu! Tule maaliasti! Hei, mitä Tomppa ei olisi ikinä tehnyt? Näytä